Vuorossa on kokoomuksen opiskelijaliitto tuhat kunta, puheenjohtaja Daniel Lahti. Daniel, ole hyvä. Arvon puheenjohtaja, hyvä puolekokousväki. Olen liittynyt kokoomukseen, jossa vaalipäivänä on helppo hymyillä. Eikä pelkästään siksi, että meillä on historiallinen putki vaalivoittaja, vaan myös koska kokoomuksen kannatusta saanut visio tulevaisuudesta on ollut sellainen, joka omalla vilpittömyydellään luo uskoa ja luottamusta Suomen kansaan. Nyt päättyvä vuosikymmen Jyrkin johdossa on kohdellut kokoomusta hyvin. On kuitenkin muistettava, että uudet muutokset, haasteet ja odotukset ovat edessämme ja niihin on kokoomuksen pystyttävä vastaamaan. Elämme ajassa, jossa teknologiset vallankumoukset ovat toistuvia. Yhteiskunta on paljon nopeampi tempoisempi kuin varmasti kukaan meistä olisi osannut odottaa. Se tarkoittaa sitä, että elämme nyt maailmassa, jossa näkymä pitkälle eteenpäin on sumea ja tulevaisuuden ennustaminen on entistä vaikeampaa. Kukapa meistä olisi osannut kuvitellakaan pari vuosikymmentä tai edes pari vuotta sitten, mitä kaikkea voimme tänä päivänä tehdä puhelimilla, jotka nykyisin kulkevat taskuissamme kaikkialle. On totta että uudet innovaatiot luovat moninkertaisesti hyvinvointia. Joku saattaisikin ajatella, että minun edustamalleni sukupolvelle asiat olisivat valmiiksi pedattuja. Me emme kuitenkaan enää kamppaile samojen ongelmien kanssa kuin aiemmin. Kun joskus pääse kauppakorkeakouluun takasi leveän leivän ja varman tulevaisuuden, on tänä päivänä ystävilläni aito pelko siitä, että samalla koulutuksella he valmistuvat työttömiksi. 2010-luvulla pelkkä ahkeruus ja tutkinto povitaskussa ei välttämättä riitä. Nykyään eivät sanonnan vastaisesti pärjää, pärjää aina edes fiksutkaan. Vihreys, ympäristöystävällisyys, energiatehokkuus ja ilmastopolitiikka ylipäätään eivät ole mitään muotiilmiöitä tai markkinointikikkoja, joilla houkuttelemme liikkuvia äänestäjiä luoksemme. Kokoomuksen on pysyttävä ajan hermoilla, tuijotettava tulevaisuuteen ja aistittava tulevia trendejä, peilaten niitä samalla nykypäivään. On jatkuvasti etsittävä ratkaisuja meitä kohtaaviin uhkiin ja haasteisiin. Tällä hetkellä me ihmiset käytämme planeettamme luonnonvaroja puolitoista kertaisesti suhteessa siihen, mihin meillä oikeasti olisi varaa. Kun itse olen viisikymppinen, kehityksen jatkuessa samanlaisena tulemme käyttämään luonnonvaroja neljä kertaa enemmän kuin on kestävää. Ympäristö ja kestävä kehitys ovatkin aivan yhtä tärkeitä ja vakavasti otettavia politiikan substanssikysymyksiä kuin NATO-jäsenyys, johon Suomen tulisi pyrkiä. Suomen ja erityisesti kokoomuksen on syytä terästäytyä ilmastokysymyksissä. Puhun nyt suuresta sinivihreästä aallosta, jossa rikkidirektiivin parjaamisen ja ydinvoiman puolesta paasaamisen sijaan tämä tuhlaajan sukupolvi laajentaa perspektiiviä. Miettikäämme, miten voimme päätöksillämme tukea luonnonvarojamme tehokasta hyväksikäyttöä tavalla, jolla jälkeemme jää myös tuleville sukupolville elinkelpoinen ympäristö. Esimerkiksi Kiina kärsii jo omista ratkaisustaan. Neljännes maan hedelmällisestä maaperästä on saastunut käyttökelvottomaksi. Meillä kaikilla on mahdollisuudet perspektiivin laajentamiseen, valjastamalla markkinat aidosti palvelemaan ihmistä ilmastokysymyksissä kannustamisen ja palkitsemisen keinoin rajoittavan sääntelyn sijaan on Suomella kaikki edellytykset kasvattaa yksityisen tuotannon osuutta, luoda aitoa kasvua ja työpaikkoja sekä tehdä maailmasta piirun verran parempi paikka olla ja elää ja yrittää. Tuve Janssonin tämän päivästä 100 syntymäpäivää kunnioittaakseni lainaakin oman lapsuuden sankarini Nuuska Muikkuisen sanoja. Olisi kauhealta, jos maapallo särkyisi. Se on niin kaunis. Viime kädessä Viime kädessä kyse on politiikan tasolla tahdosta ja aidosta halusta, ei eurojen pyörittelystä ja tukien maksamisesta. On kysyttävä, haluammeko hyötyä puhtaasta ympäristöstä ja haluammeko todella tehdä töitä sen eteen? Haluaako kokoomus omalla esimerkillään viedä eteenpäin paikallaan vellovaa keskustelua ilmaston lämpenemisen hidastamisesta puhtaan ja vakaan ilmaston edistämiseen? Me kokoomusopiskelijat pidämme koulutusta korkeassa arvossa. Uskomme, että koulutus on sukupolvemme uusista haasteista huolimatta investointi, joka toimii lupauksena paremmasta huomisesta. Ympäristöystävällistä parempaa huomista ei kuitenkaan rakenneta työttömyyskortistosta käsin. Tästä syystä kokoomuksen sivistyspuolueena on palattava takaisin sivistyksen pariin ja tehtävä järkevää koulutuspolitiikkaa. Kokoomuksen onkin laitettava stoppi kestämättömälle koulutuspolitiikalle, jossa hintalappua tuijottaen koulutamme akateemikkoja työttömäksi. Toivon sydämeni pohjasta, että seuraavalla hallituskaudella kokoomuksella on opetusministerin salkku. Lopuksi haluan vielä kiittää puolemme puheenjohtaja Jyrki Kataista. Olette esimerkillänne johtaneet meitä voitosta toiseen läpi ympärillämme vaikeiden aikojen. Sillä seurauksella, että täällä Lahdessa puolekokousta on teidän toimintanne inspiroimana seuraamassa lähes 2000 ihmistä, jotka eivät häpeä olla innostuneita. Näillä sanoin haluan toivottaa kokoomuksen opiskelijaliitto tuhatkunnan puolesta antoisan arvokkaan, ryhdikästä sekä tulevaisuuden haasteet ja yksilön tarpeet huomioon ottavaa kokoista. Kiitos. Kiitoksia Daniel.